Lähetekeskustelua varten esitellään päiväjärjestyksen 15. asia. Puhemiesneuvosto ehdottaa, että asia lähetetään lakivaliokuntaan. Keskustelu, edustaja Sarkka. Arvoisa herra puhemies, poikalasten uskonnollisin perustein suoritetun ympärileikkauksen laillisuus on ollut juridisen pohdinnan alaisena jo monen vuoden ajan. Eri oikeusasteissa on lukuisia kertoja otettu kantaa tapauksiin, jossa poikalapsille on ei-lääketieteellisin perustein suoritettu ympärileikkaus. Ennakkotapauksena poikien ympärileikkausten laillisuudesta pidetään pahoinpitelysyytettä koskenutta tapausta, jossa oikeus katsoi, ettei muslimipojalle uskonnollisista syistä järjestetty ympärileikkaus ollut lainvastainen. Tämä tapaus on siis KK 2008/93. Korkein oikeus myönsi kyllä, että ympärileikkaus, jolla peruuttamattomasti poistetaan tervettä kudosta, merkitsee puuttumista asianomaisen henkilön ruumilliseen koskemattomuuteen ja että se jossain määrin kipua aiheuttavana näyttäisi lähtökohtaisesti täyttävän pahoinpitelyrikoksen ulkoisen tunnusmerkistön joko sen perusmuodossa tai sen lievässä tekomuodossa. Korkein oikeus päätyy kuitenkin pitämään poikien ympärileikkauksen taustalla olleita uskonnollisia, kulttuurisia ja sosiaalisia syitä sellaisina perusteina, jotka oikeuttivat syytteessä olleen henkilön menettelyn huolimatta siitä, että se lähtökohtaisesti täyttää pahoinpitelyn tai ainakin lievän pahoinpitelyn ulkoisen tunnusmerkistön. Lisäksi korkein oikeus arvioi lapsen vanhempien uskonnolliset intressit painavammaksi kuin Euroopan ihmisoikeussopimuksen 8 artiklassa suojatun henkilökohtaisen koskemattomuuden, vaikka totesikin Euroopan ihmisoikeustuomioistuimen oikeuskäytännöstä, että suhteellisen vähäinenkin lääketieteellinen toimenpide voi merkitä perusoikeuksien loukkausta, jos se tehdään ilman asianmukaista suostumusta. Arvoisa puhemies, tyttölasten ympärileikkaus tulkitaan sitä vastoin Suomen rikoslain 21 luvun 6 pykälän mukaan törkeäksi pahoinpitelyksi, kuten myös KK 2008/93 päätös osoittaa. On juridisesti kestämätöntä, että poika- ja tyttölapset asetetaan oikeudellisessa tarkastelussa eriarvoiseen asemaan heille suoritetun ympärileikkauksen lainmukaisuutta arvioitaessa. Suomen perustuslain 7. pykälä takaa jokaiselle henkilölle oikeuden henkilökohtaiseen vapauteen, koskemattomuuteen ja turvallisuuteen. Tämä perustuslain kohta on universaalin jakamattoman ihmisarvoisen elämän perusta, eikä sitä voida sivuuttaa vetoamalla uskonnollisiin traditioihin tai normeihin ja näin sallia ympärileikkauksen kaltaisen rituaalien suorittamista pienelle lapselle. Perustuslain 11. pykälä turvaa uskonnonvapauden, joten tästäkin näkökulmasta poikalapsille suoritettu ympärileikkaus peruuttamattomana toimenpiteenä on ongelmallinen. Alaikäisellä lapsella ei ole mahdollisuutta vajaavaltaisena toteuttaa tosiasiallisesti uskonnonvapauttaan, vaan ympärileikkaus järjestetään käytännössä aina vanhempien tahdosta tai vanhemman tahdosta, niin kuin on esimerkiksi Ylen MOT-ohjelmassa, joka esitettiin viime maanantaina, tuli ilmi, että toinen vanhempi on tällaisen halunnut tällaisen leikkauksen suoritettavan. Henkilökohtaisen identiteetin kehittymisen ja kulttuuriyhteisön sitoutumisen kannalta voidaan myös asettaa kyseenalaiseksi korkeimman oikeuden vuonna 2008 tekemä ratkaisu. Valtiovallan olisi syytä harrastaa pidättyväisyyttä yksilön uskonnollisen vakaumuksen tukemisessa eri vapauksilla. Arvoisa herra puhemies, Suomen Lääkäriliiton poikien ympärileikkausta koskevan lain käsittelyn aikana antaman lausunnon mukaan muista kuin lääketieteellisistä syistä tehtävä ympärileikkaus ei ole sairaudenhoitoa eikä terveyden edistämistä, eikä se kuulu suomalaiseen terveydenhuoltojärjestelmään.
Lääkäriliiton mukaan lääkäriä ei voida velvoittaa eettisistä syistä toteuttamaan uskonnollista rituaalia, jolla ei ole potilaalle terveydellistä hyötyä. Julkisia varoja on lisäksi saman lausunnon mukaan kyseenalaista käyttää rahoittamaan erityisryhmien uskonnollisia käytäntöjä. Kestävin ratkaisu olisi edellä mainituin perustein säätää alle 15-vuotiaalle lapselle sukupuolesta riippumatta ei-lääketieteellistä syystä järjestetty ympärileikkaus lainvastaiseksi, jolloin sekä ympärileikkauksen järjestäjä että sen suorittaja olisi tuomittava sakkoon tai vankeuteen. Suomen valtion tavoitteena on oltava se, että uskonnolliset yhteisöt luopuisivat alaikäisille suoritetuista uskonnollisista ympärileikkauksista ja antaisivat yksilölle riittävän kypsän iän saavutettuaan aidon valinnanvapauden ympärileikkauksen mahdollisesta teettämisestä oman vakaumuksensa perusteella. Edellä olevan perusteella ehdotan, että eduskunta hyväksyy seuraavan lakiehdotuksen. Ilman lääketieteellisiä perusteita suoritetun ympärileikkauksen järjestäminen, joka järjestää 15 vuotta nuoremmalle lapselle ilman lääketieteellistä perustetta ympärileikkauksen tai osallistuu sen suorittamiseen, on tuomittava, jollei teosta muualla laissa säädetä ankarempaa rangaistusta ilman lääketieteellisiä perusteita suoritetun ympärileikkauksen järjestämisestä sakkoon tai vankeuteen enintään 2 vuodeksi. Yritys on rangaistava. Ja haluan tähän loppuun vielä todeta sen, että myös tuomioistuimissa odotetaan poliittista vastuunkantoa tästä asiasta. Eli täällä on saatava selvyys tähän tilanteeseen, joka nyt vallitsee, tämä epäselvä tilanne suomalaisessa yhteiskunnassa, että onko tämä ympärileikkausten teettäminen alaikäisille sallittua vai onko se kiellettyä ja rangaistavaa. Nythän tilanne on se, että tätä asiaa on palloteltu aikaisemmin eri ministeriöissä, mutta sitä ei ole kuitenkaan mihinkään suuntaan ratkaistu. Se on meidän kaikkien kansanedustajien velvollisuus ratkaista tämä asia, riippumatta siitä, pitääkö sitten itse tätä kysymystä tärkeänä tai ei. Edustaja Halla-aho. Arvoisa herra puhemies. Edustaja Saarakkalan lakialoitteessa on kysymys lasten uskonnollisesta ympärileikkauksesta. Kyse on lääketieteellisesti perustelemattomasta kirurgisesta toimenpiteestä, joka kohdistuu alaikäiseen lapseen, josta on seurauksena lievä, mutta pysyvä ruumiinvamma, johon ei ole kohteen suostumusta ja joka perustuu vanhempien, ei toimenpiteen kohteen itsensä uskonnolliseen vakaumukseen. Yksilön ja lapsen oikeuksia korostavassa, maallistuneessa ja valistuneessa yhteiskunnassa tällaisen teon tuomittavuudesta ei luulisi olevan tarvetta edes keskustella. Me emme hyväksy lapsen tukistamista kulttuuriin vedoten. Me emme voi hyväksyä myöskään lapseen kohdistuvaa rituaalisilpomista kulttuuriin vedoten. Me keskustelemme tästä siksi, että asia koskettaa ennen kaikkea kasvavaa muslimiväestöämme, ja siksi, että muslimien kulttuurisiin käytäntöihin kajoaminen koetaan lähtökohtaisesti suvaitsemattomaksi ja hankalaksi. Jos vaikkapa jokin kristillinen lahko keksisi, että korkeampi voima käskee amputoimaan kyseiseen lahkoon syntyviltä lapsilta korvanlehtien nipukat, me emme epäröisi tuomita ja kriminalisoida moista käytäntöä. Poikalasten uskonnollista ympärileikkausta näkee puolusteltavan lähinnä 2 argumentilla. Uskonnon vapaudella sekä sillä, että on turvallisempaa suorittaa toimenpide virallisen terveydenhuollon piirissä kuin jättää se puoskarien käsiin. Kumpikin perustelu ontuu pahan kerran. Uskonnon vapaus takaa jokaisen yksilön oikeuden uskoa tai olla uskomatta, oikeuden kuulua uskonnolliseen yhdyskuntaan tai olla kuulumatta. Uskonnollinen ympärileikkaus rikkoo lapsen uskonnonvapautta
liittämällä hänet pysyvällä fyysisellä jäljellä tiettyyn uskonnolliseen yhteisöön. Myös luterilainen lapsikaaste voidaan nähdä ongelmallisena, mutta se ei jätä lapseen jälkeen. On totta, että ympärileikkauksia ei voida, ainakaan kokonaan ja heti, lopettaa kieltämällä ne. On totta, että toiminta päätyy tällöin maan alle, mikä aiheuttaa omat riskinsä ja ongelmansa. Tämä pätee kuitenkin kaikkiin primitiivisiin kulttuurisiin käytäntöihin, jotka sivistynyt yhteiskunta katsoo hyväksi tuomita ja kieltää. Pitäisikö myös organisoidut koiratappelut, kovat huumeet, paritus tai tyttöjen sukuelinten silpominen laillistaa sillä perusteella, että niiden kieltäminen ei ole lopettanut niitä, vaan päinvastoin vienyt ne kontrollin ulottumattomiin? Edustaja Saarakkalan lakialoite vahvistaa uskonnonvapautta, se vahvistaa lasten oikeuksia ja yksilön oikeutta fyysiseen koskemattomuuteen sekä yleensäkin sivistynyttä yhteiskuntaa. Siksi se on erinomaisen kannatettava. Kiitos. Edustaja Lohela. Herra puhemies, mistähän se mahtaa johtua, että tästä aiheesta on niin vaikea puhua ja ilmeisesti vaikea myös kuunnella? Viittasin eilen tässä salissa historiakirjojen selaamiseen, joten puhutaan sitten niihin tästä tärkeästä asiasta. Mikä poikien ympärileikkauksen mainitsemisesta tekee sellaisen, ettei siitä voi lausua oikein mitään juuri kukaan? TV1:n MOT-ohjelma käsitteli poikien uskonnollisin ja kulttuurisin syin tehtäviä ympärileikkauksia ohjelmassaan 24.9. eli toissapäivänä. Sitä varten toimittaja lähetti kaikille kansanedustajille muutama viikko sitten aiheesta kyselyn, jossa tiedusteltiin kansanedustajien kantaa asiaan. Toissapäivänä esitetyssä ohjelmassa kerrottiin, että vain kolmasosa kansanedustajista oli ylipäätään vastannut ja että enemmistö vastanneista vastusti poikien ympärileikkauksia silloin, kun ne tehdään, ei lääketieteellisistä syistä. Edustajille tulee toki monenlaisia kyselyitä, mutta jostain syystä, joka ei ole ainakaan minulle auennut, tämä aihe on sellainen, johon ei osata, haluta, kyetä, uskalleta vastata. Ei, vaikka sen voisi tehdä nimettömänä. Minulla on taas itselläni sellainen tunne suomalaisesta yhteiskunnasta vielä tänäkin päivänä, että täällä pitäisi olla mahdollista ilman pelkoa käsitellä myös sellaisia aiheita, jotka vievät keskustelijan epämukavuusalueelle, jotka tuntuvat kiusallisilta tai vaikeilta, mutta olen mahdollisesti väärässä. Maaliskuun toisena päivänä tänä vuonna Vihreä miesliike julkaisi kansalaisjärjestöjen yhteistyössä laatiman kannanoton poikien ei-lääketieteellisten ympärileikkausten kieltämisen puolesta. Kannanotossa olivat mukana Vihreä miesliike, Pro-feministimiehet, Sexpo-säätiö, Vasemmistoliiton miespoliittinen työryhmä, Suomen humanistiliitto sekä Miesten tasa-arvo ry. Listasta voinee päätellä, että jonkin verran myös poliittisesti suuntautunutta tahtoa asian käsittelyyn löytyisi, mutta tilanteesta jäi joka tapauksessa sellainen kuva, että kannanotto painettiin villaisella, eikä se innoittanut Suomen mediaakaan uutisointiin tai asian käsittelyyn. Nykymaailmassa, kun internetistä löytää ihan mitä sieltä vain osaa etsiä, on minunkin tietenkin ollut mahdollista tutustua poikien ympärileikkauksen toteutukseen. Minulla itselläni ei ole lapsia, en ole äiti, mutta en voi tämän oman kokemuspohjan puuttuessa siltikään ymmärtää, miksi vanhempi haluaa saattaa puolustuskyvyttömän lapsensa, jopa ihan pienen vauvan, sellaiseen tilanteeseen, jossa lapselle aiheutuu fyysistä kipua, epämukavuutta tai myöhemmällä iällä mahdollisesti seksuaalisia ongelmia. Tämä kaikki sen seurauksena, että lapselle, jolla ei ole mitään mahdollisuutta lausua mielipidettään, tehdään vanhempien tahdon mukaisesti operaatio, jossa kehosta poistetaan täysin tervettä kudosta. Ei-lääketieteellisellä ympärileikkauksella lapselta riisutaan niin monissa yhteyksissä paljon peräänkuulutettu uskonnonvapaus pois jättämällä hänen fyysinen jälki, joka ikuisesti kytkee hänet johonkin kulttuuriin tai uskontoon, vaikka
tämän henkilön mieli, oma tahto myöhemmin muuttuisikin. Tehtyä muutosta ei voi koskaan parantaa tai korjata. Koskeeko uskonnonvapaus siis täällä vain aikuisia ihmisiä, jotka ovat hallitsevia pieneen lapseen nähden? Joka tapauksessa tämä kysymys tulee kuitenkin enenemmissä määrin eteen tulevaisuudessa, vaikka sitä on nyt vielä mahdollista väistellä. Asia on arvioitava myös julkisen terveydenhuollon tehtäväkentän kannalta, sillä odotuksia ja halukkuutta ei-lääketieteellisten ympärileikkausten tekemisestä julkisen terveydenhuollon piirissä on jo nyt ja tulee olemaan. Tällöin voimme olla tilanteessa, jossa jatkuvan rahapulan keskellä painiessamme voimme avata keskustelun siitä, mitä kaikkia muita ei-lääketieteellisiin syyn tehtäviä toimenpiteitä voimme siirtää julkisen terveydenhuollon tehtäväksi vain siksi, koska jotkut haluavat niitä tehdä. Kiitos. Edustaja Immonen. Arvoisa herra puhemies, Suomen perustuslain 7. pykälä takaa jokaiselle henkilölle oikeuden henkilökohtaiseen vapauteen, koskemattomuuteen ja turvallisuuteen. Tästä huolimatta Suomesta löytyy kuitenkin ennakkotapauksia, joissa suomalainen oikeuslaitos on katsonut poikalapsille uskonnollisin perustein suoritettuja ympärileikkauksia läpi sormien. Suomessa ei ole myöskään haluttu jostakin syystä lähteä erikseen kieltämään lailla ympärileikkauksia, vaikka tiedetään, että hallitsemattoman maahanmuuton ja islamisaatiokehityksen myötä ympärileikkaustapaukset tulevat vain lisääntymään. Arvoisa puhemies, on täysin käsittämätöntä, että suomalaiset päättäjät ja Suomen oikeuslaitos eivät ole halunneet lähteä takaamaan poikalapsille perustuslaissa turvattua koskemattomuutta. Nämä siis hyväksyvät poikiin kohdistuvat ei-lääketieteellisin perustein suoritetut ympärileikkaukset ja sivuuttavat koskemattomuuden vetoamalla vanhempien uskonnollisiin traditioihin tai normeihin. Tulisi olla täysin selvää, että lapsen vanhempien uskonnolliset intressit eivät saa olla painavampia kuin perustuslain turvaamat oikeudet henkilökohtaiseen vapauteen, koskemattomuuteen ja turvallisuuteen tai Euroopan ihmisoikeussopimuksellakin suojattu henkilökohtainen koskemattomuus. Suomen perustuslain 11. pykälä turvaa uskonnonvapauden, mutta tällöin on syytä painottaa myös lapsen vapautta valita oma maailmankatsomuksensa. Tästä näkökulmasta ajateltuna on kummallista, että esimerkiksi valtion tukea nauttiva Ihmisoikeusliitto on puolustanut uskonnollisin perustein suoritettavia ympärileikkauksia ja vaatinut niitä jopa julkisen terveydenhuollon piiriin. Kuten aikaisemmassa puheenvuorossaan edustaja Saarakkala toi esille, Suomen lääkäriliiton antaman lausunnon mukaan muista kuin lääketieteellisistä syistä tehtävä ympärileikkaus ei ole sairaudenhoitoa eikä terveyden edistämistä. Mielestäni tämä on verrattavissa siihen, että valtio alkaisi kustantaa kansalaiselle tatuoinnin tai lävistyksen teettämisen sillä perusteella, että se vahvistaa yksilön identifioitumista johonkin tiettyyn alakulttuuriseen ryhmään. Julkisilla varoilla ei tule rahoittaa minkään erityisryhmän käytäntöjä. Tämä koskee myös vähemmistöuskontojen edustajia. Arvoisa herra puhemies, ympärileikkauksia suosivia uskonnonharjoittajia ei saa asettaa Suomessa erityissuojeluun, vaan heitä on kohdeltava tasavertaisesti kaikkien muiden kansalaisten kanssa. Lapsiin kohdistuville pahoinpitelyille, jotka tehdään uskonnon varjolla, on oltava selkeä nollatoleranssi. Sukupuolesta riippumatta lapseen kohdistuva ei-lääketieteellisistä syistä suoritettu ympärileikkaus tulee siis säätää Suomessa lainvastaiseksi. Sekulaarissa länsimaisessa yhteiskunnassa yksilölle on taattava riittävän kypsän iän saavutettuaan aito valinnanvapaus ympärileikkauksen mahdollisesta teettämisestä tai teettämättä jättämisestä oman vakaumuksensa perusteella. Arvoisa puhemies, kannatan edustaja Saarakkalan tekemää lakialoitetta. Edustaja Jalonen, koska edustaja Tolvanen on poissa. Arvoisa puhemies, jälleen
hyvä lakialoite tälle päivälle. Ja erityisen hyväksi tämän tekee se, että tässä lukee myös ympärileikkauksen järjestämisen tuomituksi tekeminen. Eli oman tulkintani perusteella tällä uudella maininnalla voidaan tuomita ne vanhemmat, jotka lähettävät lapsensa ulkomaille tämmöistä operaatiota varten, tietysti lääketieteellisiä perusteita vailla olevana. Eli erittäin hyvä maininta, kannatan. Edustaja Jääskeläinen, Jouko. Arvoisa herra puhemies, vain muutama lause asiasta selvyyden vuoksi, koska asioita on hyvä suhteuttaa toisiinsa. Juutalaisen uskonnon määräysten mukainen vastasyntyneen 8 päivän ikäisen poikalapsen ympärileikkaus on vähäinen kirurginen toimenpide, joka ei aiheuta terveydellistä haittaa ja joka asiantuntevasti asianmukaisella kivulevityksellä suoritettuna on sekä kivuton että vaaraton. Juutalaisen ympärileikkauksen suorittaa joko siihen erityisen koulutuksen saanut ympärileikkaaja tai vastaavan koulutuksen saanut lääkäri. Toimenpiteellä on todistetusti monia myönteisiä vaikutuksia, kuten merkittävästi pienempi riski saada HIV-tartunta tai sairastua virtsatien tulehduksiin. Tässä muutama lause Juutalaisen keskusneuvoston lausunnosta oikeusministeri Anna-Maija Henrikssonille. En lue tätä pidempään. Todettakoon, että vain ympärileikatut miehet ovat juutalaisia, jos he eivät ole ympärileikattuja, he eivät ole juutalaisia. Kannattaa suhteuttaa tämäkin tosiasia tähän yhteyteen. Perussuomalaisesta eduskuntaryhmästä aika moni on allekirjoittanut tämän aloitteen. Voi tietysti lukea listaa myöskin sillä tavalla, ketkä sitä eivät ole allekirjoittaneet. Arvoisa puhemies, ei tämän pidempään, halusin vain tämän selvyyden vuoksi sanoa. Edustaja Halla-aho. Haluaisin huomauttaa edustaja Jääskeläiselle, että tässä lakialoitteessa tai aiemmissa puheenvuoroissakaan ei oteta lainkaan kantaa juutalaisuuden tai islamin syvimpään olemukseen. Tässä on kysymys yksilön fyysisestä koskemattomuudesta, oikeudesta fyysiseen koskemattomuuteen ja uskonnon vapaudesta. Tässä tapauksessa on tietenkin kyse lapsen uskonnon vapaudesta, koska ympärileikkaus rajoittaa sitä hänen osaltaan. Ei muuta, kiitos. Edustaja Elomaa. Puhemies, täällä on esitetty erittäin hyvät perustelut ympärileikkausten kieltämiseen Suomessa, ja niinpä kannatan edustaja Saarakkalan lakiehdotusta. Edustaja Saarakkala. Niin, arvoisa puhemies, kunnioitan sitä, että edustaja Jääskeläinen tuli tänne ja esitti oman näkemyksensä, tai ainakin vihjasi omasta näkemyksestään. Minusta se on suoraselkäistä toimintaa. Olemme asiasta eri mieltä ja itse priorisoin tätä lapsen fyysistä koskemattomuutta nyt joka tapauksessa enemmän kuin tätä kiinnittymistä sitten omaan uskonnolliseen viiteryhmään tai lähinnä nyt vanhempien uskonnolliseen viiteryhmään. Mutta ihan hienoa todella, että vaivaudut tulemaan tänne ja kertomaan oman näkökantasi. Edustaja Jalonen. Arvoisa puhemies. Aivan pakko nyt kommentoida yhtä yksityiskohtaa, mikä tuli edustaja Jääskeläisen puheessa esille. Lääketieteellisesti ajatellen, niin toivon, ettei ajatus siitä, että ympärileikkaus suojelee HIV-tartunnalta, leviä mitenkään laajemmilti. Keskustelu on päättynyt. Puhemiesneuvoston ehdotus hyväksytään ja asia lähetetään lakivaliokuntaan.